Wow, mä oon semmosen päivä, Petri, tullut hankkeen, kun se on maailman yleksessä mappi on. Kiikos sen skitti on. Barbarian, lähetään tonne päin. Koska miksei. Ja joo, lähetään äkkiä. Hopsis. Nää kamat. Mun netti on ollut tänään todella huonossa kunnossa. Mä en tiedä, miten tää pärjää tää netti nytte. Mä lähetän tän jatkan perään, koska täällä on chain host. Ja silloin meille. Ne chain housut nyt, koska se kuolee mulle. Mä nyt venään, että mä voin vetää sua taaksepäin. Se yritti saada mun niinku lumipallotettua, mut sit mä käytin mun kittiä. Toi ei ole mitenkään targettoimista, toi oli ihan vaan siksi, koska mä halusin ne kavat. Mutta mä haluan kengät. Mä tapan seuraavan jätkän kengät, mä näen silloin kengät, niin mä tapan sen 100 varmasti. Paitsi jos mä kuolen sillä. Siis se on vain 90% varmuudella. Joku ämmäri juova meni kliinappaan jo afin. Tai joku vastaava nimi, hänellä kuitenkin oli, joten... Joo. Joo, mennään tappaa joku. Joo, saatais kengät, jos ei me löydetä kenkiä. Ja jos me löydetään kengät, sit me mennään tappaa lisää tyyppejä. Ja nyt me mennään viettonäköisemmin enchantaamaan. Throwing TNT. Mä en tiedä, killiko hacks. Ja. Se on kiva se. It's got the hardski on täällä. Oh shoo. Lol. Mä katsoin tuolta sillä. Et se ois kirjoittanut kattehäksä. Katte kuoli. Näis. Miks katte on siellä ai häksän vai? Miks? No niin. Nyt se tajus. No niin, täällä on jätkä. It's nope. Nopeet. Se olisi tappanut parista itestä. Joo. Lähdetään äkkiä. Tuon itse nopeet olisi päässyt sulle pakoon, jos ei mulla olisi ollut barbaariaania. Toi itse nopeet on sulle hirveen mad nyt, koska mä tapoin se, koska sillä ai niinku rekt vai. Lol. Ei, mä en halua enchantia tuolla enchantia. Mä haluan tuolta. Bovin, mä enchantaan sen. Mieluummin. Ja koitan, jos pystyy knockbacki. Mut sit voi... Mä en halua uhrata mun aeromiakkaa. Ai, mä haluan sen kyllä mukaan. Mutta mä en halua uhrata sitä nyt. Koska mulla ei ole... Jos mä olen enchanting bordleja täältä, mä oon tyytyväinen. Please, bordleja. Nah. Ei. Joten mennään 100 blokin päähän. Impesan. Tänne on tullut tänään uusi mappi. Mä kokeilin sitä kerran kuvatessa ja sieltä tuli cleanuppaa. Ja sit mä ärsytin niin paljon, että mä en edes upannut sitä vaikka. Se oli kyllä. Se oli kyllä DM:ssä. Et sit mä vaan painoin äkkiä F9 ja lopetin kuvaamisen jostain syystä. Mun olisi kyllä vaan, mä olisin vaan niin kuin voinut periaatteessa vaan niin kuin lopettaa sen videon siihen ihan reilusti, mutta en sitten tehnyt niin. Koska ketutti. 25 blokkia, miten se on täällä? Missä se sit niin kuin on? Missä oot imesan? Ding sang dong dang dang. Se on ihan tässä.
tulee asetta kamaan. Yritä edes. Häkkär on kuollut kai. Joo, on. Mä menen tuonne laivaläkkiä. Mä menen tänne. Kato, että jos täällä on joku, mä hakkaan sen. Tänne varmaan mieluummin kyllä tapaan sen. Mä pitäin muuten... Itse asiassa se on wordimpi, että mä enchantan vaan suoraan Projectile Protoon tähän vaikka. Sekin on wordti. Sharpi. Ja sharpi tuli. Katsotaan, jos mä pystyn enchantamaan mun housuja. Protu! Nice! Nyt oli kyllä wordti. 103 blokkia. Crazy Dave. Mulla ei ole onkea tässä pelissä missään vaiheessa ollut, joten on ollut vähän haastavaa, mutta... Au. Tuo sattu. Mä käyn nopea kattona. Joo, tuolla on timanttimiakka. Mulla on parempi ase kuin sillä. Ja sitten toinen, siellä on aeronakse. Tuollakin onhan luokuttavat kavat tuolla toisella. Eli voitais targettaa, tai ei targettaa, mutta tappaa tää. Voitais ottaa tää arvikel. Joo, GG. Joo, kiitos kun katsoit, painakaa pakkilla Space Speedit, nähdä seuraavassa videossa, se olisi ciao! And my mama raised two kids all on her own. I was jealous of the kids that had two parents in their home. My pops left me for the sky, my pop left me for the sky. Now I'm steady popping bottles like this message is inside them.